kesän ensimmäinen viimeinen videopostaus. Mun kuvauspaikkamaa on mahtavin. Ei mitään niin. Tuossa on tosiaan Jullen Karlsson takana. Mut siis niin, en mä tiedä, tarkoitus olisi mennä tossa Laitumella. Jullella ei tosiaan etukenkiä. Niin en kehtaa lähteä maastoon sillä. Ja tosiaan erittäin käytinkin maastossa, niin se luultavasti ei tekisi muuta kuin perseilis. Niin mennään tuohon Laitumelle ja tehdään vähän että ympyrälle ja sen sellaista, että päästäis huomenna sitten hyvää. Nyt vois lähteä hakemaan sen hepan ulkoa ja alkaa leittelee varusteita päälle ja lähtee sitten rattasta. Nyt on joku viikon pari. Paistanut aurinko ihan järkyttävä helle. Eilen illalla taisi viime yönä sitten ukkosta ja satovettä, niin nyt on kiva ilman ratsasta eikä tonne kuoli lämpöhalvauksen tonne ulos. Niin. Mutta joo. Lähdetään hakemaan heppaa. No niin. Lähdettiin Jullen kanssa alkukäynneille maastoon. Ja hevonen kävelee ihan niinku humalainen. Olisi tosiaan ollut kiva lähteä maastoille, että tässä on tätä tietä menee eteenpäin, niin tästä on joku, olisiko 5 kilsa lenkki. Ihan soratietä, mitä voi ravailla ja laukkailla, mutta eipä sitä kun etukenkiä, niin oikein voi mitään tehdä, niin soratella. Mitä, onko sillä poro? Katot väärään suuntaan. Kato sillä montun takaa. Niin, kävelepä eteenpäin. Mene. No niin. Jullella jänskettää. Oi, siellä on poron vasaki. Onpa söpö. En kyllä tiedä, että näkyykö tästä kamerassa mitään, mutta tiedättepä ainakin, että täällä on poroja.